Niin, ja hyvää päivää tänään olisi seitsemäs luukku ja taustalla näette pelin. Joo. Kyllä. Joo. No. Joo, no, mitä sä porukkaa ootte touhunnut? No, itselläni mulla on ollut tämä peli. How's your car running? Papers. I need your pink slip. It's dying. It's dangerous. Be careful. He'll swap paint if he has to. First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that. Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Juu, ja pelin nimi on Most Wanted Black Editioni. Thank you.
Did you pick the wrong street to run on? This is a nice car. Gauges, shifter, wheel? Is this all for show, or is there something more I should know about? I'd like to take a little peek under the hood. Good idea. Let me tell you what's about to happen. Tuan McKinnon, tuon mies näytteli. See if it's street legal. Mä olen nähnyt tuon henkilön jossa leffoin. Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's gonna tear you guys apart from the inside out. Now get out of the car. Attention patrol division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover. Next time, you won't be so lucky. Nice pinstripe. Mitä? Olen mä oikein. Se jätkä raaputti mun kuskiovea. Jummiammi, että ei, voi haista. Minuuttia ja 13 sekkaa ja 55 sekkaa. Joo.
Joo. Kiitos, että olit tämän päivän jaksossa, että katsoit tämän jakson. Tilaa kanavaa, laita kello päälle ja ilmoitukset myös niin, että missä on yhtä videota tai jos katsot joulun jälkeen vielä, niin tervetuloa.